hei. Terve. Terve, kuuluuko? Kuuluu? Hyvä. Mulla on nyt vähän tämmönen tilanne tässä, että mä istun tässä puskassa. Ja mä oon täällä lenkkipolkumetassa ja tuolla on ihan varmasti kaveri rikkoo latua. Rikkoo mitä? Latua. Rikkoo ihan varmasti latua. Tossa mä ihan näen, että rikkoo tossa latua. Latua. Suksioita ja latua. Jiistolatua. Niin. Ihan varmasti rikkoo tommonen ujoppi tossa latua. Ja mä istun täällä puskassa, mulla on keppi tossa vieressä, että pitäisikö mun hyökätä. Mitä sä haluat tehdä tälle asialle? Niin että. Neuvoja. Mitä mä teen? Niin, haluatko sä tehdä tästä ilmoituksen jollekin vai siis tää tuli nyt numeropalveluun? Ei, kun mä haluaisin kertoa sulle tästä. Mä tarvitsen apua nyt. Nyt on hyökättävä. Okei. Eli sä et halua ilmoittaa tästä kellekään? Aivan. No kannattaisi varmaan mennä kertomaan sille kaverille, ettei se ole kauhean kiva rikkoa latua. Okei, kiitti. Hei, nyt loppu!